Moi! Näytän muutaman ostoksen. Ja kamerakin sekoilee ilmeisesti tarkennuksen kanssa. Mutta espä se siitä pikkuhiljaa. Mutta tosiaankin muutamia ostoksia. Ensimmäisenä näytän Prisman ostokset. Tai siis kosmetiikkaostokset, mitä sieltä tuli hommattua. Löysin Alelaarista Lumen Gel Effect lakaan -50%. Ja tää oli nimeltään Sparkling Sun, eri auringonsäde. Ja ei Alelaarista Herbinan Gloss and Shine -hoitosuihke. Ja tää oli hiuksiin jätettävä, varmaan uutetta sisältävä hoitosuihke, ja se antaa hiuksille kauniin kiilon. Voi käyttää myös hiustuoksun tapaan, kun haluaa hiuksiin jotain tuoksua. Ja käytetään kosteisiin tai kuiviin hiuksiin. Ja ei huhrilla pois. Sitten äskettäin treffasin yhden tytön tuolla keskustassa, niin siltä ostin Rimmelin Nail Nurse Strong & Nail -aluslakan. Sitten ulkomailta Color for Nails -verkkokaupasta yksi harrastaja halusi yhden lakan, niin sitten tilasin itsekin sieltä samalla. Ja sieltä tuli ostettua Dance Legendin tämmönen minipullo nimeltään Hellmonin. Ja sitten tämmönen hauska mintun vihreä glitter base. Eli tämähän on vähän niin kuin Isadoran peel off, mutta tää on vaan tämmönen mintun vihreä. Elikkä sama periaate oikeastaan kuin siinä Isadorassa. Eli lähtee lakat, glitterlakat siis helpommin pois kynsiltä tämän glitter basein kanssa, mutta se huono puoli on, että ne yleensä sitten, jos paljon veden kanssa on tekemisissä, niin ne kynnet saattaa napsahdella sitten irti. Eli itse asiassa kynnet, vaan ne lakkaukset, että ne sitten lähtee ihan kokonaan tuo lakkaus pois. Sitten tämmöisestä verkkokaupasta kuin Harlow Etseo. Tää on myöskin ulkomailla, eli tää tulee Kanadasta, kun edelliset tulee ihan Amerikasta. Ja sinne ilmestyy kiva uusi kokoelma. Mutta pari lakkaa nappasin kokoelman ulkopuolelta ja yhdeltä toiselta merkiltä. Ja KPA Shimmer. Heiltä Ghoul Get Real. Sitten tämän kesän syksykokoelmasta, olkohan tämä syksy, talvi, vai pelkkä syksy, niin ostin 4 lakkaa. Sage It's Ain't So. Fright This Way. Or Kidding Me. Ja sitten vielä Oh My Ganache. Sitten vähän tämmösen ulkopuolisen merkin lakka Colors by Larove. Tämmönen kuin Come Dance the Hora. Tää on tämmönen hologrammi pohjainen, missä on isompia sinisiä glittereitä. Ja sitten tuli vielä tämmönen glitterpussi. Täällä on tommoista lepakkoglitteriä. Luulin, että tää tulee vaan, kun ostaa ton koko KBS Shimmerin syksykokoelman. Mutta sainkin sen, vaikka ostin vain 4. Ihan mukava yllätys.
Mutta tällä kertaa ei mitään erikoisempia, paitsi että haluaisitteko, että tein samalla sen videon suihkusaippuoista, kuin mitä on nyt vartalokuurinnoista, eli esittelisin tuoksun, koostumuksen ja niin edelleen. Ilmoittakaa, jos kiinnostaa, niin toteutan sen tuota pikaa. Ei muuta, moi!